Niin moikka taas kaikille, se on Mr. Sebastian tässä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä teen Try Not To Laugh Challengein. Try Not To Laugh Challenge. Mä pistin Instagramin kuvan, missä mä kehotin teitä pistämään kuvan kommentteihin videoita, jotka naurattaa teitä. Ja nyt mä katon niitä videoita täältä, joten mennään haasteen pariin. Mä en tiedä, mitä mä sanoisin tosta videosta. Tämä on me. No niin, ilmeisesti on. Joo, nää on ollut tähän asti aika outoja nää videot. Seuraava video. Jump down, and then say some f***ing gay shit. I'm gay. I'm gay. Toi oli jo paras. Pakko katsoa uudestaan. I'm gay. Toi oli paras. Tämmönen mäkin haluaisin olla. Tämmönen, tää on hyvä. Mun on pakko voida katsoa. Ländes... Mitä? Se oikeesti tippui jaloilta. Joo. Oota hetkinen. Sitä on sitä It's a Hard Knock Life biisistä. Joku tämmönen... Joku remix-versio. Toi oli niin hyvä. Toi oli niin hyvä. Tässä on tämmönen jännä ukko ja sitten tossa on oikea ihminen pukeutunut tommoseksi ukoksi. What happened? Juu! Mä yritän tehdä sama. Onnistuuko? Sanokaa, jos on lähellä. Sanokaa, onks lähellä? Mä uskon, että se on tosi lähellä. Ihan varmasti. Toi olisi kova pränkki, tommonen. Tämmönen video oli tällä kertaa, niin tietokoneesta loppu akku. Why are we still here? Just to suffer. Jos tykkäsit, niin painit tykkäys-nappia. Joo, ja me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi. Just to suffer.